lapsen vahdit. Äitipossu ja isäpossu lähtevät ulos viettämään iltaa. Mummipossu ja ukkipossu vahtivat lapsia. Mummipossu! Ukkipossu! Ummiasu! Äpäasu! Tervehdys, pikkuiset. Tervehdys! Pipsa, Jyri, sänkyyn ja sassiin. Hyvää yötä, isin pikkupossut. Hyvää yötä, kauniita unia. Hyvää yötä, äiti. Hyvää yötä, isä. Onpa kilttejä lapsia. Pankaa nyt silmät kiinni. Pannaan, äiti. Kuuliaisia. Äitipossu ja isäpossu lähtevät. Pipsa ja Jyri osaavat totella. Äitipossu käski sänkyyn ja siellä he nukkuvat jo. Lapsen vahdeilla on lokoisaa. Jyri, Jyri, nukutko sinä? Jostain kuuluu ääntä. Eiköhän olisi syytä käydä yläkerrassa. Pipsaa, Jyri, oletteko te hereillä? Johan nyt. Sikeässä unessa. Joten se kova mekkala tuli jostain muualta kuin täältä. Minä en kuule mitään. Kyllä lapset varmaan ovat nukahtaneet. Katsotaan televisiota. Puutarhan hoitoa. Tänään puhutaan ruusuista. Mainiota, sieltä tulee puutarhanhoito-ohjelma. Tellervo on piikikäs ruusu. Se leikataan poistamalla kuolleet ja hennot oksat, minkä jälkeen versoja lyhennetään. Mummipossu. Pipsa, Jyri, teidän pitäisi olla nukkumassa. Jyriä ja minua ei yhtään nukuta. Saadaanko me valvoa? Jaa, jos te Kotvasen valvotte, niin ehkä alkaa nukuttaa. Ruusutarhan lajit kannattaa valita ilmaston vaatimusten mukaan. Esimerkiksi persian keltaruusu ei menesty kaikilla vyöhykkeillä. Tämä ohjelma on tosi tylsä. Ukkipossu, leikitäänkö sitä leikkiä, jossa viskelet meitä ja otat kiinni? Hyvä on, vain yhden kerran kumpaakin. Ui! Onpa sinusta tullut painava tyttö. Nyt on Jyrin vuoro. Ui! Minun vuoro. Ui! Ukkipossu taitaa kyllä olla vähän väsynyt. Mummipossu, minulla välähti. Leikitään hippaa. Sippa, ota kiinni, jos saa. Sinä minua kiinni saa. Äitipossu ja isäpossu palaavat kotiin. Toivottavasti meidän pikkupossut nukkuvat. Huhu, onko ketään kotona? Pikkupossut nukkuvat. Ja isot possut myös. Olkaserkku. Pipsa ja Jyri leikkivät puutarhassa. Heitä minulle. Tuo oli liian kova heitto, Jyri. Sääntöjen mukaan minä saan pisteen. Nyt on minun vuoro. Toinen piste. Pipsa, Jyri, teidän olkaserkkunne tulee tänään kylään. Jepi! Olkaan kiva. Jyri, olkaan iso tyttö niin kuin minä.
joten älä sure, jollei hän huolisi sinua mukaan leikkeihin. Hoho, eiköhän teille molemmille leikkiseuraa löydy. Olka tuli. Possutäti toi Olkan Pipsalle kylään. Olka on Pipsan ja Jyrin serkku. Olka on Pipsaa ja Jyriä vähän vanhempi. Kiva kun tulit. Minä olen täällä monta tuntia. Hauskaa päivää. Ruvetaanko leikkimään? Joo, leikitään hippaa. Tykkäätkö sinä hipasta? Sehän on pikkulasten leikki. Oho, tosi on, mutta Jyri haluaa leikkiä hippaa. Hyvä on. Leikitään Jyrin mieliksi. Kunnon säännöt vai pikkulasten säännöt? Kunnon säännöt. Minä aloitan. Pipsa, sinä olet hippa. Yritä ottaa minut kiinni. Pipsa on hippa. Hänen pitää yrittää saada Olka ja Jyri kiinni. Et sinä minua kiinni saa. Jyri, sinut minä saan kiinni helposti. Sinä olet pieni. Tuo on epäreilua. Sinä autat Jyriä. Koska Jyri on pieni. Autanko sinua? He, minä en tarvitse apua. Minäkin olen iso tyttö. Jatketaan sitten leikkiä. Ota meidät kiinni. Et sinä meitä kiinni saa. Tämä on tyhmä leikki. Voidaanko leikkiä jotain muuta? Voidaan. Ehdotan tosi kivaa isojen lasten leikkiä. Sen nimi on Viekas kettu. Viekas kettu? Minä haluan leikkiä viekasta kettua. Miten sitä leikitään? Yksi meistä on viekas kettu. Muut hiipivät sitä kohti. Minä haluan olla viekas kettu. Pipsa on viekas kettu. Kun hän kääntää selkänsä, muut hiipivät kohti. Mutta jos Pipsa kääntyy ja näkee liikettä, leikkiään pitää palata lähtöpisteeseen. Jyri, minä näen kun leikuit. Aloita alusta. Juhu, minä voitin. Noin nopea ei saa olla. Saan olla ihan niin nopea kuin haluan. Jyri todistaa. Sitten on Olkan vuoro olla viekas kettu. Pipsan ja Jyrin pitää olla aivan liikkumatta. Pipsa, näin kun liikuit. Aloita alusta. Epäreilua. Tuijotit kunnes liikuin. Minä saan tuijottaa sinua niin kauan kuin haluan. Aloita alusta. Jyri voitti. Voidaanko leikkiä toista leikkiä? Voidaan, kunhan se sopii isoille tytöille. Välähti! Leikitään minun lempileikkiä. Se sopii isoille tytöille. Jyri, tiedätkö sinä, mikä Pipsan lempileikki on? Pipsan lempileikki on kuralätäköissä hyppeleminen. Jyri, pois saappaat jalkaan, jos aiot loikata lätäköön. Minä hain sinullekin kumisaappaat, Olka. Isot tytöt ei hyppele kuralätäköissä. Oho, olen minäkin iso. Jyri loikkaa oitis kuralätäköön. Pipsakin haluaisi hypellä lätäköissä, mutta hän haluaa vaikuttaa isolta tytöltä. Täällähän hypellään kuralätäkössä. Äiti possu ja isä possukin loikkaavat oitis kuralätäköön. Näyttää hauskalta. Niin näyttää. Jospa on semmoinen sääntö, joka antaa isojenkin tyttöjen hypellä lätäköissä. On! Ihan taatusti! Lätäköön! Pipsa ja Olkakin loikkaavat kuralätäköön. Kaikki hyppelevät kuralätäkössä. Isotkin tytöt. Rannalla. Pipsa ja hänen perheensä huristavat uimarannalle. Onpa paljon tavaraa. Pidetään lähtiessä huoli, ettei mitään unohdu. Aurinkovarjo, rantakassi, pyyhkeet, sangot ja lapiot ja iso pallo. Hyvä. Suojavoide on tarpeen, jotta nahkanne ei kärvenny. Äitipossu suojaa Pipsan ja Jyrin, koska aurinko paistaa kuumasti. Heitellään tätä täplikästä palloa. Se on kimmoisa. Hohoho. Onpa tosiaan kimmoisa pallo. Jyri, nyt me ruvetaan pallottelemaan. Jyri, kaappaa.
voi sentään. Jyri on niin pieni, ettei saa palloa kiinni. Älä huoli, Jyri. Mitä jos mentäisiin melomaan merelle? Mennään heti, isä. Ensin on kellukkeiden vuoro. Kas noin. Uimakellukkeet pukevat sinua. Sitten on minun vuoro. Noin. Nyt voimme mennä pulikoimaan. Vesi on varmaan kylmä. Lämmintä se on. Oi! Rauhassa! Kukas räiskyttelyn aloitti? Oho! Räiskyttely riittää. Isä, rannalla on hurjan hauskaa. Koko perhe viihtyy rannalla. Pipsa, Jyri, tuletteko leikkimään sangoilla ja lapioilla? Tullaan heti, äiti. Isä, saadaanko haudata sinut hiekkaan? Saadaanhan, isä. Olkoon menneeksi. Jippii! Pipsa ja Jyri hautaavat isäpossun hiekkaan. Älkää innostuko! Valmis. Pakoon sinä et pääse. En halua saada auringonpistosta. Annatko olkihattuni? Jos pyydät kauniisti. Voisitko antaa olkihattuni? Kyllä minä voisin, isä. Kiitoksia. Taidaanpa ottaa pienet päivänokoset. Jyri, tehdään hiekkalinnoja. Ensin lapioidaan hiekkaa sankoon. Tällä tavalla. Sanko käännetään nurin niskoin. Koputetaan. Ja nostetaan se pois. Kas noin. Hiekkalinna. Kas noin. Toinen hiekkalinna. Pipsaa, Jyri. On aika lähteä kotiin. Muistakaa ottaa kaikki mukaan. Tarkistetaan, ettei unohdettu mitään. Pyyhkeet, rantakassi, aurinkovarjo ja iso pallo. Kaikki on mukana. Ihan kuin jotain olisi unohtunut. Tottahan toki. Hattu unohtui. Isä! Me unohdettiin isä! Tosiaan, unohdettiin isäpossu. Mitä? Isä, oltiin odottaa sinut tänne, mutta Jyri muisti sinut. Onneksi edes Jyri muisti minut. Ukkipossun vene. Ukkipossu ja mummipossu vievät Pipsan ja Jyrin veneretkelle joelle. On aika nostaa ankkurit ylös. Pipsa ja Jyri, veneessä on pelastusliivipakko. Pipsan ja Jyrin täytyy käyttää pelastusliivejä ukkipossun veneessä. Ukkipossu on tämän veneen kapteeni. Tämä selvä, kapteeni. Tämä selvä, kapteeni. Kun minä, kapteeni Ukkipossu, jaan komentoja, on syytä totella. Jolleivat ne ole pöllijiä. Kapteeni Ukkipossu ei jaa pöllijiä komentoja. Olin unohtanut sen, kapteeni. Jyri, nosta lippu. Pipsa, soita kelloa. Tämä selvä, kapteeni. Mummipossu, käy ruoriin. Tämä selvä, kapteeni. Täyttä höyryä. Täyttä höyryä. Ehkä vauhtia voisi rahtusen hidastaa. Loisto ajatus, mummipossu. Polttoaine ei saa missään nimessä loppua. Ukkipossu, kova vauhti tuntui kivalta. Kuulehan, Pipsa, kiihdytetään kohta. Tuolla, toinen vene näkyvissä.
Ukkikoira on tuonut kerkkokoiran veneretkelle joelle. Ohoi siellä, ukkikoira! Ohoi siellä, ukkipossu! Tervehdys, Kerkko! Tervehdys, Pipsa! Ukkikoira on ukkipossun paras ystävä. On se kyllä ihme ja kumma, ettei tuo purkki ole vielä uponnut. Se on kohta yhtä vanha kuin sinä olet. Tämä purkki kulkee paljon kovempaa kuin tuo sinun ikäkulu kipposi, ukkipossu. Otetaan kisat, mokoma merihurtta. Tulee tappio. Häviät kuitenkin, jokikarju. Olette kuin kaksi pahaista pikkupoikaa. Ukkikoira kutsui minua jokikarjuksi. Sinä aloitit kutsumalla häntä merihurtaksi. Kuinka nyt sanotaan? Ukkikoira pyytää ensin minulta anteeksi. Ukki, pyydä ukkipossulta anteeksi. Hän on sinun paras ystäväsi. Pyy, hän on jokikarju ja häviää vauhdissa minun veneelleni. Hyvä on, merihurtta. Ajetaan kilpaa tuolle sillalle. Lasketaan kolmeen. Yksi, kaksi. Nyt! Otit paras lähdön! Ota kiinni, jos saat, jokikarju! Merihurtta! Etkö sinä tuon kovempaa pääse? Ryömi perässä! Minä voitan! Voi sentään. Ukkipossun veneestä loppui bensa. Todella nokkelaa, ukkipossu. Taisin huristaa rahtusen lujaa. Kuinka pääsemme kotiin? Katsokaa, ukkikoira tulee. Veneen hinaus siis onnistuu. Merihurtalta minä en rupea pyytämään apua. Jokikarjulle ei ole tarjottukaan apua. Ettekö te voi olla kunnolla? Ukki, esitä nyt se anteeksi pyyntö. Minä? Anteeksi, että kutsuin sinua merihurtaksi. Ukki. Pyydä sinä nyt anteeksi. Minä pyydän anteeksi, että kutsuin sinua jokikarjuksi. Mainiota. Ukkikoira, onko sinulla kenties tarjota hinauspalvelua? Hinaan teidät kernaasti kotiin! Ota kiinni, kapteeni! Tämä selvä, kippari! Ukkikoira on ukkipossun paras ystävä. Ukkikoira hinaa ukkipossun veneen kotiin. Kaikkein tärkeintä on, että voitin kisan. Ukkipossu. Tuhma ukkipossu. Pipsa, soita kelloa. Tämä selvä, kapteeni. Uninen prinsessa. On ilta. Pipsa ja Jyri ovat menossa nukkumaan. Hyvää yötä, Pipsa ja Jyri. Äiti, isä. Mitä, Pipsa? Minua ei nukuta. Kerrotteko sadun? Eikä Jyriä nukuttaa, eikä satua kannata kertoa. Jyri, haluatko sinä kuulla sadun? Haluataan. Hoho, hyvä on. Isä Possu kertoo teille sadun. Jos isä Possu kertoo sadun, lupaatteko käydä nukkumaan? Taidan kertoa sadun unisesta prinsessasta. Onko se hyvä satu? Se ei saa olla tylsä. Se ei ole tylsä. Se on mainio. Kertooko se prinsessasta? Pipsa, jos höpötät, isäpossu ei pääse alkuun. Olen hiljaa. Kertooko se prinsessasta ihan oikeasti? Hohoho, kertoo pienestä prinsessasta. Uninen prinsessa. Olipa kerran pikkuprinsessa, joka asui linnassa. Häntä kutsuttiin uniseksi prinsessaksi. Isä, oliko hän nukkumassa? Kerron myöhemmin. Isä, oliko uninen prinsessa sievä? Oli. Hän oli syötävän sievä. Hän katseli kernaasti omaa kuvansa peilistä. Minä olen syötävän sievä. Oliko prinsessalla perhettä? Prinsessan perheeseen kuuluivat pikkuprinssi,
kuningatar ja kuningas. Toden totta. Linnassa asui kokonainen perhe. Oliko kuninkalla iso maha? Ei tietenkään. Hän oli sangen komea, niin kuin minä. Sadussa on aina myös lohikäärme. Dinosauru! Dinosaurusko? Tosiaan. Eihän se ollutkaan lohikäärme, vaan dinosaurus. Linnan liepeillä asusti iso ja raivokas dinosaurus. Voi sentään. Ehkä se dinosaurus ei ollut ihan noin raivokas. Anteeksi, Jyri. Muistin väärin. Se olikin säyseä. Se söi paljon ruokoa. Isä possu. Oho, anteeksi. Minähän olin dinosaurus. Isä, miksi prinsessaa kutsuttiin uniseksi prinsessaksi? Olen tulossa siihen. Aurinko laski päivän päätteeksi. Tähdet ja kuu tulivat taivaalle. Kaikkia alkoi kovasti nukuttaa. Kaikkein unisin oli uninen prinsessa. Pipsa, oletko sinä uninen? En ole. Minua ei nukuta yhtään. Mutta jotakuta nukuttaa. Jyri, herää! Sadun loppu jää kuulematta. Ehkä Pipsaa ei nukuta, mutta uninen prinsessa oli uupunut. Hän oli ihaillut peilikuvaansa koko päivän väsyksiin asti. Kannetaan sinut sänkyyn. Hyvää yötä. Uninen prinsessa oli niin uninen, että hän vaipui oitis sikeään uneen. Kiitos iltasadusta, kuningas. Ole hyvä, kuningatar. Se oli myös pikkuprinssin ja prinsessan mieleen. Okkonen. On kaunis aurinkoinen päivä. Pipsa ja Jyri ovat huviretkellä. Nallen kupissa on nyt mehua. Kuinka sanotaan? Kiitos paljon, Pipsa. Ole hyvä vain, Nalle. Seuraavana on vuorossa herra dinosaurus. Kuinkas nyt sanotaan? Ole hyvä vain, herra dinosaurus. Maistuuko teille kummallekaan pikkuleipä? Meillä ei ole nälkä, joten Pipsa ja Jyri saavat syödä loput pikkuleivät. Kiitos, Nalle. Mikä tuo outo ääni oli? Pipsa, Jyri, tulkaa pian sisälle. Äiti, kuului iso jyrähdys. Ukkonen jyrisi. Kohta tulee vettä kuin saavista kaatamalla. Äkkiä sisälle ennen kuin kastutaan. Hoho, turha huoli. Saadaan vielä odottaa sateen tuloa. Taivas tummenee tummenemistaan. Tulee ukkonen. Pipsa, Jyri, toitteko kaikki lelut puutarhasta? Dinosauru! Hyvä. Herra dinosaurus on turvassa. Nalle! Nalle jäi puutarhaan. Se kastuu. Ei hätä ole tämän näköinen. Isä hakee Nallen turvaan. Nopeasti sitten. Sade alkaa kohta. Minä olen ukon ilman asiantuntija. Sade ei ala aikoihin. Ho, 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 ho. Selvä juttu. Ihan turha pelätä kastumista. Voi sentään. Nalle on litimärkä. Totta tosiaan. Se täytyy kuivata. Voi raukkaa. Kas noin, Nalle. Nyt olet kuiva. Kuka sääli isäpossua? Minä olen myös kastunut. Voi anteeksi, isäpossu.
kuivataan sinutkin. Kas noin, isäpossu. Nyt sinä olet kuiva. Oho. Sade tulee sisälle asti. Lattia kastuu. Voi sentään. Mikä neuvoksi, isäpossu? Turha huoli. Isäpossu keksi laittaa lattialle sangon. Oiva keksintö, isäpossu. Helppo homma. Pian. Hakekaa lisää vesiastioita. Oiva keksintö. Helppo homma. Äiti, ukkonen jyrisee kovaa. Ei syytä huoleen. Turvassa ollaan. Lasketaan salamien ja jyrähdyksien väli. Mitä pitempään lasketaan, sitä kauempana ukkonen on. 1, 2, 3. Päästiin 3. 1, 2, 3, 4, 5. Päästiin 5. Ukkonen on menossa pois. Ukon ilma on ohi. Hurraa! Aatosateesta on jäänyt puutarhaan monta kuralätäkköä. Pipsa loikkasi oitis kuralätäkköön. Kaikki loikkasivat kuralätäkköön. Ukon ilmat ovat kivoja. Ne jättävät kuralätäköitä. Lits, lats, lats, lits. Lounas. Pipsa ja Jyri tulivat mummipossun ja ukkipossun luokse syömään. Mummipossu! Mummiassu! Tervehdys, pikkuiset. Haluaisitteko hakea mummille kasviksia puutarhasta? Totta kai! Ukkipossu! Apassu! Tervehdys, Pipsa ja Jyri! Ukkipossu kastelee kasvimaataan. Hän on kasvattanut kaikki kasvikset itse. Mikä tämä on? Dinosaurus. Vai dinosaurus? Hohohoho. Eikö hän valita kasviksia lounaalle? Pipsa, muutama tomaatti tarjolla. Tomaatit on hyviä. Jyri, syötkö sinä tomaatteja? En syö. Jyri ei tykkää tomaateista. Voi sentään. Kukas tykkää lehtisalaatista? Minä ainakin. Minä en. Jyri ei tykkää lehtisalaatista. Voi sentään. Täytyyhän täältä Jyrillekin jotain löytyä. Maistuuko kurkku? Jyri ei pidä kurkusta. Eikä lehtisalaatista. Eikä tomaateista. Kuulehan, Jyri. Onko sinulla suosikki kasvista? Suklaakakku! Hassu, Jyri. Suklaakakku ei ole kasvis. Ehkä Jyri pitää kasviksista, kun niistä sekoitetaan maistuva salaatti. Oho. Tuoretta kurkkua, salaattia ja tomaatteja. Ensin ne täytyy pestä. Pipsa ja Jyri auttavat mummipossua kasvisten pesemisessä. Nyt ne ovat puhtaita. Mummipossu on sekoittanut kasviksista salaatin. Ukkipossu, voitko kutsua muut syömään? Syömään! Mummipossu on leiponut pizzaa. Tässä on salaattia. Se on tehty ukkipossun tomaateista, lehtisalaatista ja kurkusta. Käykää kimppuun! Jyri on syönyt pizzansa, mutta hän ei pidä tomaateista, eikä salaatista, eikä kurkusta. Voi sentään, Jyri.
Etkö syö salaattia? En. Jyri, maista edes tätä mehukasta tomaattia. Jyri, tämä on kurkkua. Ukkipossu kasvatti sen itse. Maista lehtisalaattia, Jyri. Se on namia. Moo, älä itke, Jyri. Nyt ukki tekee tempun. Siitä tuli dinosaurus. Dinosaurus kyllä kelpaa. Jyri herkuttelee tomaatilla, salaatilla ja kurkulla. Upeaa, Jyri. Otatko lisää, Jyri? Täynnä! Jyri, etkö sinä jaksa enää syödä kurkua, salaattia tai tomaattia? Jyri ei jaksa syödä enää mitään. Jyri, niinkö täynnä sinun vatsasi on? Jyrin vatsa on täynnä. No jaa. Sinun täytyy jättää suklaakakku väliin. Suklaakakku! Johan nyt! Jyrin ruokahalu taisi tulla takaisin. Naamiaiset! Pipsa ja Jyri pitävät naamiaiset. He ovat kutsuneet kaikki ystävät. Pipsa on pukeutunut keijukaisprinsessaksi. Jyri on pukeutunut dinosaurukseksi. Dinosauru! Pipsan ystävät tulevat. Kissa, Lotta-lammas, Kerkkokoira, Rebekka-kani ja Pedro-poni. Lotalla on sairaanhoitajan puku. Tervehdys, Lotta. Keikun, keikun. Sairaanhoitaja on tervetullut. Tulitko suoraan sairaalasta? Minä en ole oikea hoitaja. Minä vaan leikin. Hohohoho, sekin sopii. Kappas vain. Kuka sinä olet? Minä olen merirosvo. Maata näkyvissä. Mau, minä olen noita. Osaan muuttaa sinut sammakoksi. Näin. Minä olen klouni. Lystikästä. Mitä sinä, Rebekka, esität? Porkkanaa. Loistavaa. Mennään sisään. Siellä odottavat keijukaisprinsessa ja dinosaurus. Tervetuloa. Kiitos, Pipsa. Tervehdys, Lotta. Minä olen prinsessa Pipsa. Muista kumartaa, kun puhut minulle. Tietty teidän korkeutenne. Olen hoitaja Lotta. Suu auki. Sano Näin. Minä olen klouni. Hulluttele. Rebekka, miksi sinä olet pukeutunut porkkanaksi? Tykkään porkkanoista. Dinosauru! Pelottava dinosaurus. Pipsa ihailee itseään peilistä. Kerro kovasti. Kennan maassa kaunehin. Possu nimeltä Pipsa. Miau. Hei vaan, Pipsa. Tervehdys. Minä olen pieni keijukaisprinsessa. Minä olen noita. Miau. Minulla on taikasauva. Katsos, mikä minulla on. Minä voin muuttaa sinut sammakoksi. Minä muutan sinut sammakoksi. Dinosauru. Voi sentään. Jyri pelästyi peilikuvaansa. Voi sinua hupsua. Tuolla peilissähän olet sinä. Lapset, on aika valita juhlien paras naamiaispuku. Kuka on tuomari? Nämä ovat Pipsan juhlat, joten Pipsa saa toimia tuomarina. Minä olen tuomari. Isä, mitä tuomari tekee? Päättää, kenellä on hupaisin naamiaispuku. Hyvä juttu. Pipsa valitsee parhaimman puvun. Lotta, kertoisitko puvustasi? Minä olen hoitaja Lotta. Minä parannan sairaita. Sehän kuulostaa hyvältä. Kerkko. Minä olen merirosvo. Maata näkyvissä. Nyt, Kaisa. Miau. Minä olen noita.
Minä voin muuttaa sinut sammakoksi. Minä olen keijukaisprinsessa ja minä voin muuttaa sinut sammakoksi. Lapset, lapset. Olen pahoillani. Kuka on seuraava? Minä olen klooni. Sinä olet hassu. Rebekan vuoro. Minä olen porkkana. Kivaa. Minun pikkuveljeni Jyri on pelottava dinosaurus. Kaikilla on hirmukivat puvut. Pipsa, sinun täytyy valita voittaja. Tosiaan. Voittaja on Pipsa. Et voi valita itseäsi. Sinähän olet tuomari. Enkö? Sinun täytyy valita toinen voittaja. Hyvä on. Porkkana on paras. Hurraa! Kiitos. Pipsa nauttii naamiaisista. Kaikki nauttivat naamiaisista. Isä kuntoilee. Televisiosta tulee kuntoiluohjelma. Ja koljan neljäs, sitten uudestaan koukkuun suoraksi, koukkuun suoraksi. Tulin katsomaan telkkaria. Onko tuo uusi sarja? Nämä jumppaohjeet auttavat kohottamaan kuntoa. Minun ei tarvitse jumpata. Olen huippukunnossa. Et sinä voi olla huippukunnossa. Jos olisit, sinulla ei olisi mahaa. Olen minä kunnossa. Katsohan. Voin näyttää sinulle. Et taatusti ulotu koskettamaan varpaita. Helposti. Isä, sinun pitäisi uskoa, ettei se onnistu. Minä uskon, että se onnistuu. Isäpossu ei kyllä pysty kumartumaan. Voi sentään, isä. Sinulla on huono kunto. Pitäisi kai ruveta kuntoilemaan. Niin, pitäisi. Minä aloitan. Sitten joskus. Isäpossu, huijaat itseäsi. Aloita nyt. Älä huoli, isä. Kyllä minä neuvon. No hyvä on. Pipsa, luovutan vastuun sinulle. Voimme aloittaa. Ensin voit ruveta punnertamaan. Helppoa. Hyvä. Noin. Selvä. Siinä tuli jo kaksi. Enää ei puutu kuin 98. 98? Niin. Lapset, tulkaa auttamaan ruoanlaitossa. Minäkin tulen. Pysy siinä. Voit tulla keittiöön, kun punnerukset on tehty. Juu. Yksi. Kaksi. Kolme. Äiti Possu, Pipsa ja Jyri laittavat ruokaa keittiössä. Isä Possu jatkaa punnertamista. Isä punnertaa ahkerasti. Niin. Toivottavasti hän ei liioittele. Käyn katsomassa. 15, 16, 17, 18, 19. Isä Possu! Tuo on epäreilua. Lupasit punnertaa 100 kertaa. Tuli kiinnostavaa ohjelmaa. Tuhma isä. Isä voisi kokeilla minun vanhaa kuntopyörääni. Ahaa, tämä näyttää hauskalta. Minä voin pyöräillä ja katsoa telkkaria samaan aikaan. Mahdoton kapine. En kuule melulta mitään. Tämä oli huono ajatus. Nyt sinä kyllä ryhdistäydyt. Isä kuule, voit pyöräillä minun pyörälläni. Niin, sinulle tekee hyvää haukata happea. Isäpossu lähtee ajelemaan Pipsan pienellä polkupyörällä. Isä, nämä ovat polkimet, nämä ovat jarrut ja tämä on kello. Minä tiedän tuon kaiken, kiitos. Hei sitten. Helppo homma. Kuntoilu käy voimille. Näin minä pääsen kuntoon polkematta yhtään. Isäpossun vauhti kiihtyy. Oho, hidastan rahtusen. Jarrut eivät tunnu kestävän. Apua! Isäpossu on ollut pitkään poissa. Äiti. Missä isä viipyy? Älä huoli, Pipsa. Isä mahtaa nauttia pyöräilystä, kun ei ole vielä tullut. Isä!
Missä olet ollut? Viiletin hurjaa vauhtia mäkeä alas. Sitten minun täytyy työntää pyörä taas tänne ylös. Voi isä possu parkaa. Sain kuitenkin kuntoiltua. Niin, tältä päivältä. Kuinka niin? Huomenna kuntoilu jatkuu. Kuinka? Isä, sinun täytyy harrastaa liikuntaa joka ikinen päivä. No, Älä huoli, isä. Minähän voin valvoa sinua. Niin, niinhän sinä voit. Leikkipuistossa. Pipsa ja Jyri viettävät päivää leikkipuistossa ystävien kanssa. Kaisa kissa ja Pedro poni puuhailevat kiipeilytelineellä. Näin. Lotta lammas, Rebekka kani ja Kerkko koira ovat liukumäessä. Pipsa keinuu. Äiti, äiti, anna vauhtia. Saako jo antaa? Saa, tähdän korkealle. Korkeammalle. Jyrikin tahtoo keinumaan. Nyt on sinun vuorosi. Pidä lujasti kiinni. Minä haluan antaa vauhtia. Muista olla varovainen. Muistan minä. Ota tiukka ote. Voi sentään. Pipsa antoi liian kovan vauhdin. Jyri ei halua keinua korkealle. Pipsa, nyt Jyri pelästyi pahanpäiväisesti. Olen pahoillani. Mennään tuolle kiipeilytelineelle. Morjens, Lotta. Tervehdys, Kerkko. Tervehdys, Pipsa. Noin ei hypätä keinuun. Katsokaa minua ja ottakaa oppia. Varokaa. Valmiina paikoillanne. Nyt. Olen lintu. Liitelen taivaalla. Oho, minä en pääse pois. Pipsa juuttui renkaaseen. Ei naurata yhtään. Näytit rahtusen hullunkuriselta. Nykäistään sinut pois. Pipsan ystävät auttavat hänet pois renkaasta. Kiitoksia avusta. Jyri, nostanko sinut kiipeilytelineelle? Kiipeilyteline on korkea. Jyri ei pidä korkeista paikoista. Olen pahoillani. Mennään liukumäkeen. Joo, liukumäkeen. Äiti, isä, katsokaa. Valmiina paikoillani nyt. Jyrikin haluaa liukumäkeen. Haluatko varmasti liukua? Mäki on aika korkea. Hyvä on. Minä autan sinut tikkaille. Voi sentään. Liukumäki on vähän liian korkea Jyrille. Kun Jyri, minä liuvun myös. Isä, sinä olet liian paksu liukumäkeen. Olet väärässä, Pipsa. Minä olen sopiva. Pois alta! Paikoillanne, valmiina, os! Isäpossu juuttui liukumäkeen. Ei naurata yhtään. Isä, sinä näytit tosi hassulta. Kaipa minä näytin himpun hassulta. Sinut täytyy työntää pois. Isän maha on vähän kuin pomppulinna. Jyri pomppii isäpossun mahan päällä.
Jyri ei enää pelkää korkeita paikkoja. Syntymäpäiväjuhlat. On Pipsan syntymäpäivä. Vielä ei ole aika nousta. Minulla on synttärit. Jyri, herää! Minulla on synttärit! Minulla on synttärijuhlat. Isä aikoo tehdä taikatemppuja. Äkkiä nyt! Mennään herättämään äiti ja isä. Äiti possu ja isä possu ovat vielä sikeässä unessa. Herätys! Minulla on synttärit! Herätys! Onko jo aamu? Kello on paljon. Kello on 5 aamulla. Niin, te kuunitte sängyssä. Hyvä on. Aloitetaan juhlavalmistelut. Jippii! Äiti possu, isä possu ja Jyri antavat Pipsalle hänen syntymäpäivälahjansa. Onneksi olkoon Pipsa. Kolisee. Nuken mekko. Tästä Nalle tykkää. Kiitos kaikille. Ole hyvä, Pipsa. En tiennyt, että Nalle on tyttökarhu. Isä, tietysti Nalle on tyttö. Minulla on kiva uusi kolttu. Kiitos kaikille. Ole hyvä, Nalle. Muista olla siististi. Tiedätkö, mitä seuraavaksi tapahtuu? Tiedän. Ystävät tulevat syntymäpäiväjuhliin ja isä näyttää taikatemput. Kukaan ei tunnista juhlien taikuria. Onhan roolinimeni Mahtava Mysteerio. Mahtava Mysteerio. Niin, Mahtava Mysteerio. Isä on harjoitellut taikatemppuja koko viikon. Ystävät tulevat. Pipsan ystävät tulivat. Kaisakissa, Lottalammas, Kerkkokoira, Rebekkakani ja Pedro Pony. Heikon keikon! Onneksi olkoon, Pipsa! Tulkaa lapset, juhla voi alkaa. Isä possu aikoo tehdä taikatemppuja. Pipsa, esittele nyt minut. Hyvät naiset ja herrat, nyt esiintyy Mahtava Mysteerio. Hyvä on, isä. Hyvät naiset ja herrat, taika-isä esiintyy. Seuraa ensimmäinen temppu. Abracadabra. Wow, se on Nalle. Seuraavaan temppuun tarvitsen yleisön apua. Minä. Tarvitsen vain yhden. Nuori nainen, nosti tassusi ensin. Kerro yleisölle, kuka olet. Lotta Lammas. No niin, Lotta. Tässä on 3 palloa. Yksi on punainen, yksi on sininen ja yksi on keltainen. Hyvä on. Nyt sinä saat valita niistä yhden, kun minä käännän selkäni. Hyvä on. Valitsitko yhden? Valitsin. Abracadabra! Sinä valitsit keltaisen. En. Abracadabra sinisen. En. Abracadabra punaisen. Niin. Tämä on punainen. Hurraa! Hassu taika, isä. Arvasit 3 väriä. Shh, Pipsa. Se on salaisuus. Nyt ylimääräinen temppu. Teepa! Pankaa silmät kiinni. Ei kurkita. Sanokaa taikasana abracadabra. Abracadabra! Nyt saa avata. Hurraa! Banaanisynttärikakku. Puhalla kynttilät, Pipsa. Hurraa! Onneksi olkoon, Pipsa! Kiitos, kiitos. Nämä ovat kaikkien aikojen parhaat synttärit. Hellepäivä. Aurinko paistaa. On helle. Kylläpä aurinko porottaa. Pipsalla ja Jyrillä on kumisaappaat. He aikovat hypellä kuralätäköissä. Kuralätäköt on kivoja. Voi sentään. Aurinko paistaa niin kuumasti, että lätäkkö on kuivunut.
Äiti, isä, lätäköt on kuivuneet, eikä me voida hypellä niissä. Älkää huoliko. Te voitte täyttää kahluualtaan nyt, kun on näin kuuma ilma. Kiva! Missä uimapuvut on? Pyykkinarulla. Menkää pukemaan ne päälle. Mennään, äiti! Pipsalla ja Jyrillä on uimapuvut. Äitipossullakin on uimapuku. Ja isäpossulla. Aurinko porottaa, joten suojataan nahka. Hirmoisen taamea! Hössötä turhan takia. Niin, joka possu täytyy suojata. Oho! Tule, Jyri. Ei muuta kuin pumppu käyttöön. Isäpossu täyttää kahlualtaan ilmalla. Helppo homma. Pipsa pitelee letkua ja äitipossu avaa hanan. Tuleeko sieltä vettä? Pipsa ja Jyri hyppelevät kahlualtaassa. Jäätelöä, jäätelöä. Äiti Kanin jäätelökarri tulee. Jäätelöä. Neiti Kani myy jäätelöä hellepäivinä. Äiti, isä, saadaanko Jyri ja minä jäätelöä? No jaa. Tänään on kieltämättä sangen kuuma päivä. Saanko minäkin jäätelön? Jäätelö on kaikkien herkkua. Äiti Possu, Pipsa ja Jyri. Heikun keikun. Voinko olla avuksi? Saisinko yhden tötterin, kiitos? Tottahan toki, Pipsa. Kiitos. Sama minulle ja yksi myös isäpossulle. Mitä Jyri pojalle saa olla? Dinosaurusko. Hässä, Jyri. Se on Jyrin vastaus joka kysymykseen. Tuota, valikoimista kyllä löytyy dinosauruksen muotoinen jäätelöpuikko. Inau! Jyri, syö jäätelösi ennen kuin se sulaa. Inau! Jyri pitää niin paljon jäätelöpuikostaan, ettei hän malttaisi syödä sitä. Kiitos, neitikani. Kiitos ja näkemiin. Jyri, syön nyt se jäätelö ennen kuin se sulaa ja putoaa maahan. Voi sentään. Jyrin dinosaurusjäätelö suli ja putosi maahan. Älä huoli, Jyri. Voit syödä isän jäätelöä. Hän kyllä ymmärtää. On niin kuuma, että isäpossu on nukahtanut. Isäpossu on uupunut. Isä virkistyy, jos roiskutetaan vettä päälle. Hyvä ajatus, Pipsa. Oi, mikä hätänä? Punoitit huolestuttavasti. Oli pakko herättää sinut. Jaa, vai niin. Kiitos, Pipsa. Juhuu, tuli lätäkköjä. Me voidaan loikata lätäkköön. Pipsa ja Jyri hakivat kumisaappaat. Pipsa ja Jyri pitävät hellepäivistä, mutta lätäköistä vielä enemmän.